45. U kinu. Elokuvissa. Želimo u kino. Haluamme elokuvateatteriin. Danas igra dobar film. Tänään pyörii hyvä elokuva. Film je sasvim nov. Tämä elokuva on aivan uusi. Gdje je blagajna? Missä kassa on? Ima li još slobodnih mjesta? Löytyykö vielä vapaita paikkoja? Koliko koštaju ulaznice? Mitä sisäänpääsylippu maksaa? Kada počinje prikazivanje? Milloin esitys alkaa? Koliko traje film? Kauanko elokuva kestää? Mogu li se rezervirati karte? Voiko lippuja varata? Htjela bih sjediti otraga. Haluan istua takana. Htjela bih sjediti naprijed. Haluan istua edessä. Htjela bih sjediti u sredini. Haluan istua keskellä. Film je bio napet. Elokuva oli jännittävä. Film nije bio dosadan. Elokuva ei ollut tylsä. Ali knjiga je bila bolja od filma. Mutta kirja, johon elokuva perustui, oli parempi. Kakva je bila glazba? Minkälaista musiikki oli? Kakvi su bili glumci? Minkälaisia näyttelijät olivat? Je li imao titlove na engleskom jeziku? Oliko englanninkielisiä tekstityksiä?